pikkupoikana jo, kun Hangossa oli yli 100 ammattikalastajaa, niin kun mä olin 3-4-vuotias, mä olin täällä rannalla aamusta iltaan ja kävin mukana näiden vanhojen kalastajien kanssa merellä. Ja sitten mä olin mukana, kun ne perkas kaloja, savustelivat tässä pitkin rantoja. Siis aidolla vanhoilla puusavustusuuneilla, niin se on ollut niinku vedessä koko iän. Ja sit mä ryhdyin yhtäkkiä itse ammattikalastajaksi. Ja sillä tiellä mä oon edelleen. Nyt kesällä, kun on lämmintä, niin lasketaan verkot illalla just ennen kuin pimenee ja sit heti kun on valoisaa, niin haetaan ne pois. Mut kesällä, jos on tyyntä, niin meillä on aina ongelmia löytää ne kalat. Et silloin me vedetään aika pitkät verkkorivit, että jossain paikassa voi olla paljon kalaa, sit voi olla 400 metriä tyhjää ja sit voi olla taas kalaparvi jossain. Kesä on niinku sitä mukavinta aikaa, mutta silloin taas verkot helposti likaantuu. Et talvi on siinä mielessä paras, verkot pysyy puhtaana. Mulla on 40 siika ihan niinku samaa kuin mä laskin, että mä joudun sit peruttaa takaisin. Alkaa irrottaa, niin nää on hyvin paistaa muksulle kotona. Leikkaa nää pois vaan ja ei ne nyt välttämättä tarvi edes nylkeä. Ne on helppoja syödä ja paistaa. Tää Hangon edustalla on tullut piikki, haita aikoinaan, makrilli ja näin poispäin. Ja suurin kala taas oli lohi, se oli 22 kiloa ja jotain. Ihan siikaverkoilla se oli sotkeutunut sinne yksi kesäaamu. Se on isoin kala. Tämä on vähän paremman koko siika. Noin. Kyllä Suomessa on ja tulee olemaan luonnonkalan pula. Koska ei ole kalastajia enää hirveästi. Keski-ikä lähentelee 60 ja jatkaja ei oo. Tää on paremmin kiinni. Näihin nyt tulee tommos kiloon siikaa. Siinä kyllä saaristoihmiset elää kauemmin kuin maakravut. Ja kyllä se kala on hyvä syödä, että siellä on paljon omega 3 ja 6. Ja mun lempikalat on paistettu kilohaili, todella hyvän makuinen. Ja paistettu silakkakin on hyvä. Piikkikampela on aivan loistava kala. Paistaa tai laittaa uunissa. Mut sanotaan nyt, että täällä Pohjolassa niin kaikki kala, ahven, kuha, siika, kaikki on hyviä. Toimittaa Stockmannilla tuoretta luonnon merikalaa, siikaa, kuhaa, ahventa, taimenta, jos on kampelaa. Osa menee tuorena ja osa menee savustuksen tänään päivällä ja ne toimitetaan myöhemmin sit, kun nämä tuoret kalat. Ja tästä tunnistaa tuoreen kalan, että tämä on niin todella elastinen. Siinä näkee väristä, se on tuore ja freshi ja nimenomaan tämä elastisuus. Täällä meillä me savustetaan kaikki kalat aidolla leppäpurulla. Kaikki kalat kuivasuolataan, eli ei mitään suolaliemiä ja näin poispäin, vaan ihan perinteisesti. Nämä on jo heti aamulla myyntitiskissä nämä kalat, jotka on ihan just pyydystetty.